Kim makas sängyssä ja sanoo, vielä tulee vettä. Sitten tekee monta vuotta töitä ja sä oot niinku silleen kovilla koko ajan. Ja sitten meillä oli huono vuosi, oli semmoinen märkä vuosi. Lypsettiin päivän tai illalla, sitten mä menin yöllä paalaa sinne. Mä tulin kotiin aamulla lypsäämään taas, sitten mä menin taas sinne. Niin. Se oli semmoista niinku... Se oli semmoista rääkkäämistä, että oli pakko saada rehu jostain. Ja... Tuli tämmösiä yllättäviä menoja, että piti niinku kesken puintikauden löytää uusi puimuri. Raha-aika ja väsymys ja kaikki sitten, ne on semmoiset hyvät mausteet sitten. Niinku. Ehkä Kim on vähän sellainen, että se tykkää tehdä paljon yksin ja minä itse. Teen ja siinä kyllä uupuu helposti. Tässä oli lypsykoneen asentajia ja ukkoja ja sitten meni vähän tuohon sohvalle aamupullon jälkeen makaamaan. Sitten se alkoi kuorsaa ja mä ajattelin, että nyt ei ole ihan kaikki. Että... Toinen nukkuu pystyssä. Niin sitten mä sanoin, että kyllä nyt mennään katsomaan vähän lääkäriä. Hän ymmärsi itsekin, että nyt ei vaan jaksa. Muistatko sä ollenkaan itse? En minä muista. Mä vaan tässä puhun. Mutta mä olin tosi vihainen, kun me oltiin monta vuotta tehty töitä ja toi menee niinku lentujaat ylös näin, että herra jumala. Ja nyt mä oon tässä tämän uuden touhun kanssa ja toinen jää tuohon makaamaan. Mutta niinku tuli semmoinen, että perhana sentää, että miten nyt. Tunnin siellä kerrottiin meidän elämä, mitä me ollaan tehty nyt viime ja miten pitkiä päiviä, niin hän sitten totesi, että aha, että nyt tämä ukko tarvii just tämmöistä lääkettä, että pääsee nukkumaan ja toipumaan. Ja joulun mennessä niin sitten aloit jo olla vähän virkeämpi, eli se oli pääsiäisenä. No nythän se on helpompi kuin on Saimon mukana, että meitä on kolme. Joo, se on aika hyvä turva. Ja että on niinku kolmas tyyppi, joka voi sitten... Sanotaan näin, että me ollaan yleensä niin, että kun toinen on heikko, niin toinen jaksaa. Nyt on vielä kolmas, joka ehkä jaksaa. Ei, kyllä mehän otetaan päivä kerrallaan. Ja niin kuin sä kuulet, niin mä puhun paljon ja toi kuuntelee. Kyllä se siinä ei hyvin. Vähän on kuulo niin kuin heikentynyt vuosien mittaan, kyllä näin kuulunut, kauan nainen siis.